Siinä se odottaa. Siinä se odottaa. Katsotaan tämä nuoren taituri. Näittekö minkä maalin kaveri iskee? Näittekö minkä maalin kaveri iskee? Ottaa mailan lapansa kiekon ja venäläispelaajat katsovat kentällä, että herrojestas, mitä siellä tapahtui. Granlund ottaa kiekon, ottaa lätyn mailan lavalle ja tekee MM-historian yhden hienoimmista maaleista. Ei mitään muuta voi sanoa. Katsokaa 19-vuotisen nuorukan, sinne lätty kiinni. Ja Konstantin Paruli katsoo, että taivas varjele, mitä sieltä tulee. Sieltä tulee maali. Ja sen iskee Mikael Granlund vielä kerran. Ei voi kukaan muu väittää muuta kuin, että on se sellainen häkki.